Noniin, ja mä oon siis mun pikkuvelen kaa. Nyt lähdetään uistelemaan. Me tultiin nyt semmoseen mataalikohtaan ja heitellään. Pompastas tonne vinoon. Jos mietitte miksi tää kuvakulma on vähän huono, niin pitää vielä vähän hakea. Let's fish. Noniin. Miten tää mä en osaa heittää? I don't understand. No niin, sitten ensimmäinen solmu, joka tuli videolle. Ei ollut siis ensimmäinen, mutta videolle. Me ajelehitään sinne herra. Tuli järkevä. No voi kyrsää. Ottakaa kommentteihin viikkejä ja sitten että miten tän saa silleen, ettei käy tälleen näin. Joka hitoon kerta aina käy tälleen. Ja se on mennyt mukaan noitten alta. Se on mennyt tuolta alta. Hitto. Se oli vaan tolleen. Oho. Pitänyt vaan käyttää voimaa. What? Miten se tulee tolleen? Kukaan se on niin tolleen. No niin. Ei jumala. Mä otan tätä venettä äärä nyt vähän. Tästä kyllä tästä heittelystä tuu yhtään mitään. Ja mä vaihdan tämmösen Rapala 90-vuotis vuosiuistimen. Niin. No niin, Parma tuli takas. Tossa ei kyllä hirveesti. Joo. Käslinty toi. Muuten jos haluatte lisää kalastusvideoita, niin kommentoikaa ja niinku kenen kanssa. En mä kyllä ihan nyt kaikkien kanssa pysty. Ellei. En tiedä, ihan sama. Ui! Otti! Eiku... Joo, otti! Oikeesti? Otti! Noin! Ui! On muuten auki! On muuten! Mä otan Mitä vittu?
Tää on muuten iso. Kato. Kato kun se vetää. Miten sanoi? Ei katkes. Ei. Se oli varmaan... 3. Oli muuten aika iso. Saatiin peruke kiinni. Vähän... Noin. Sitten otan tämmönen punainen pieni jerkki. Tämmönen. Tossa on vissiin Westinin. En tiedä. Ei oo yhteistyö, mutta sanoin vaan. No en tiedä, kun mä ostin tää, en oo käyttänyt vielä kertaakaan. Tää on tämmönen kunnon ärsyke. Tämmönen 9 grammanen 0,2-1 metriä. Vissiin se syvyys uinti. Älä mitään hittoa. Uinti näyttää. Nyt otti. Ei pääs irti. Oikeesti. Joo. Näinkö? Oli ihan hullu. Saada perässä. Okei, miksi tää lentää näin hyvin? Jäi vielä uistikin kiinni. Mihin? On tossa. Toi hauki. Niin oli, kyllä mä sen tiesin. Ei se niin iso ollut kuin sun. Ei tästä tule kalaa. Tähän. Joo, mä soudan näitä vähän. Ja vähän kauas. No meni just. Meni kyllä sotkuun. Oikeesti, mä en osaa vieläkään heittää. Tää on ollut mulla joku kohta 3 kuukautta tää kela ja mä en osaa. No ei nyt 3, mutta siis joku ehkä 2,5. Onko? Mitä tarkoittaa öljyä? No niin, nyt kokeillaan tätä tämmöstä jakkia. Tämmöstä. Joo, tommosta. Tarkoitettu kuhalle. Niinku vetouistelu ja sitten heitto. Tarkoitettu 7,5 senttiä. Uintisyvyys jopa 4 metriä. Oikeesti, jos... Tää ui tälleen etukenossa. On se jännä kyllä. Äijä, mä heitin sun yli. Haluatko arvoa yllätyksen? Yllätys! Oho, kato lähti. Toimii aina. Sitten tässä on niin paljon, tässä on ihan hitoon matala. Sä oikeesti mukaan osaa. Oho, jos sä tykkäät. Moi. Moi. No melkein. Mulla tärppäs yksi ahven pääs irti. Reinulla tärppäs yksi hauki. Iso hauki pääs irti ja mulla tärppäs hauki pääs irti. Se oli ihan hito iso. Reinulla hemmetin iso hauki. Yli 5 kilon hauki. Kauan te vielä ootte? En tiedä. Varmaan tunti vielä. Kun mä ajattelin laittaa saunan päälle nyt. Mitä? Nyt joo.
vain What yksi. the Mulla on varmaan laita. No sama laita sitten pidä päällä. Alko tullaan kyllä. Ei tarvii Eero sitä saunaa. Ihan sama laita päällä, jos haluat mennä saunaan. Joo. Mistä on? Me ollaan siinä, missä on se vihreä. Se mistä me saatiin niitä ihan jäätäviä ahvenia. Niin se vihreä pömpeli. No se missä on tuo, se joka on vihreä, mutta se on nykyään valkoinen. Joo, no moi. Mä haluun kalastaa. Moikka. Ei missä ne on. Mutta me ollaan... Kuuluupas kala. Joo. No me ollaan jossain ehkä... Oikeesti viimeinen oljenkorsi. Tämmönen pieni jiki. Menkää tilaa XR YouTubessa. No nyt. Menkää tilaa XR YouTubessa. Siellä on hyviä edittejä. Footballia. Okei. Pitäisikö paljastaa salaisuus? Eeron kanavasta. Mikä? Kaikki sen editit on tehty. Itse. Varmaan kun se on itse Eero. Ai jaa. Koska pitää laittaa YouTuben nimeksi Eero Knoksi. Mä saan heittää. Nyt tässä on taas sitten tosi syvää nyt. Onko? Tästä tulee sitten vähän pidempi video. Lähetäänkö? Uistele. Niin. Otti. Nyt otti. Eikö ottanutkin? Otti. Ahven, ihan järkyttävää. Come on. Mitä? Ahven! Come on, mikä ahven! Tsekatko? Let's go! Kunnon mölli! Ja jäätävä mörkä! Jotkut tietää. No niin. Jäätävä mörkä! Kunnon mölli, kattokaa sitä. On tää yli 30 senttinen ihan helposti. On, päästä sen takas. Joo. Joo, no niin. Jää heittele, tästä tulee nyt Joo. Kiva. Tähän luomujiki. No niin, Mulla on luomuyki. nyt lähtee. No niin, me mennään uistelemaan ja lähdetään mökille ja katsotaan tullaanko uudestaan. Nyt on tää Jesse, niin katsotaan tuleeko. Mä alkaa olla jo niin pitkä video, että tai siis niinku silleen, niin paljon klippejä tullut ja ei oikein akkua. Mä nyt kuvaan vaan, jos tulee kalaa, niin sitten mä kuvaan sen vaan. Joo. Pisteen kiinni. No niin, tämmönen kuha tuli. Tämmönen. Ota kuvaa. Vittu täältä nopeasti. Se erottaa hoistuu. Joo. Onko salama? Sä kuvaat, joo. Tämmönen 47 senttinen kuha tuli tolla rapala, jakki tolla tommosella kuhalla tarkoitetulla. No niin, ota niitä kuvia nyt. Mä voin vaan kuvaa tästä niitä tuli. Joo. No niin, Niitä tuli jo siinä alussa. en mä heitä sitä. Mulla ei ihan kesken tää nyt tää homma. Mulla on helvetin iso. Ei rota sun. Uhuh. Mä en laittaa.